Huomenta päivää. Kyllä on hieman mennyt monimutkaiseksi nämä jutut tässä terveydenhuollossa. Tässä tulee pieni omakohtainen kokemus asiasta, jossa olisi ö, parannettavan varaa. Aikanaan kun meillä oli vielä Exote, eli tämä kuntien hoitama alueellinen terveydenhuoltojärjestelmä, niin sen loppuaikoina, en tiedä myytiinkö tai ostiko HUS, ö, tai miten siinä kävi, mutta tämän ö, eksoten, silloisen historiallisen eksoten labrapalvelut, ne siirtyivät HUSille, HUS-laboratoriot. Taitaa olla oma yhtiössä siellä hussin sisällä. No ei siinä... Mitään. Tavallaan se loi paljon synenergiaa alueellekin. Mutta yksittäiselle asialle, asiakkaalle tämä kyllä mutkisti eh, jossain määrin asioita. Ja mä otan nyt esimerkin tältä päivältä. Kesäkuussa lääkärikäynnin yhteydessä, jossa näitä mun long covidia sydänoireita vähän niin kuin seurataan. Sydänoireethan on kunnossa. Mulle tehtiin ablaatio Lahdessa ja nämä rytmihäiriöt on loppunut. Mullahan oli rasitusrytmihäiriöitä. Sepelvaltimot on täysin puhtaat, keuhkot on kunnossa. Et siinä mielessä mies on kunnossa, mutta tässä on tämmöistä seurantaa. Ja tosiaan kesäkuussa olin lääkärillä. Siellä ihmeteltiin vähän nivel vaivoja ja muuta tämän ikäisen miehen vaivaa. Ja sitten kyseinen lääkäri vaan sanoi mulle, että käypä siinä ottamassa elokuun alussa labrat. Ja hän soittelee sitten, anteeksi, syyskuun alussa. Hän soittelee sitten siinä syyskuun puolivälissä vähän näistä tuloksista. No, Tämä tilaaminen oli hussille todella helppoa. Sä menet sovellukseen ja sä näet sieltä vapaat päivät, tökkäät sitä, voit vielä pyytää sen kelloajankin, ajankin, katotonko vapaata. Mä sain heti ensimmäisen ajan, eli mulla oli tänään juuri tulin 10.30 nämä labrat. Mutta se ongelma on tässä se, että esimerkiksi mistään ei selviä, että pitääkö sun olla syömättä, juomatta tai jotain muuta siihen tutkimukseen liittyvää. Yllätyksenä tuli mulle myös EKG. Mutta tässä on vielä tämmöinen omituisuus, että omakannastahan nämä ei näy. Täällä on semmoinen hyvissysteemi, oli tällä eksotella, Se on tällä hyvinvointialueellakin ja kai niitä juuri rakennellaan kasaan. Mutta niin kuin tämä kokeet ottanut bioanalyytikko sanoi mulle, niin tässä on paljon ongelmia heilläkin tässä järjestelmässä nyt, erityisesti tässä tilauspuolessa. Sieltä katoaa tietoja, sitten monet lääkärit, mullakin on siellä historiassa, että ei, löydy, että mä olisin edes käynyt yhtään missään. Ei ole minkäänlaisia merkintöjä kummassakaan järjestelmässä. Se tuntuu hyvin, hyvin oudolta. Ja sitten esimerkiksi mulla on tämmöinen, että aikanaan mulle määrättiin tämmöinen jatkuva PSA-arvon seuranta kaksi kertaa vuodessa. Ei sitä löydy mistään. No nyt mä sain sen uudistettua taas. No okei, okay. mä olen julkisen terveydenhuollon käyttäjä ja hyvä niin ja keskimäärin se palvelu, se on siellä hyvää. Siellä on nimittäin huippuhyvää palvelua ja hoitoa saanut, mutta sitten vähän sellaista ei niin hyvää. Ja se johtuu siitä, että se joudut aina aloittamaan uudestaan sen kertomuksen, jossa meet eri lääkärille. Ja se narratiivi niin pitää aina aloittaa uudestaan. Eli tuntuu niin kuin järjettömältä ja resurssien hukkaamiselta sellainen, että Ihmistä pomputetaan lääkäristä toiseen ja aina aloitetaan ikään kuin se hoitoketju alusta. Kyllä tähän olisi jotain pitäisi, pitäisi saada. Ja kun on puhuttu tästä terveydenhuollon te tehokkuudesta, niin tässä olisi yksi semmoinen niin merkittävä, ö, hyvinkin merkittävä uudistustehtävissä. tehtävissä. Mutta muuten täytyy sanoa, että ihan ok. Mutta mä palaan vielä tohon, että tässä varaus- ja sisäänpääsyjärjestelmässä ylipäätään, niin mä nyt ikäisekseni olen varmasti aika etevä internetin ja näiden sovellusten käyttäjä, mitä tähän terveydenhuoltoon liittyy. Mutta mä väitän, että suuri osa kansasta ei ole. Ja nytkin tuolla odotussalissa, niin en mä voi tässä edes puhua, mitä ne ihmiset kertoo. Että he vaan tulee sinne, kun ei he osaa muuten, että he, he tulee vaan valittelee vaivojaan tai jotain muuta vastaavaa, koska ei, he, ei heillä ole ketään, joka auttaisi edes heitä saamaan aikoja tai muuta vastaavaa. Yksikin rouva siinä sanoi, että hän on nyt kolme päivää yrittänyt soittaa johonkin numeroihin, en tiedä mihin, on ollut oikeita ja näin poispäin, mutta ei koskaan kukaan vastaa. Mä en enää itse käytä tätä puhelinpalvelua juurikaan et netin kautta vaan. Mutta tämmöistä pientä vuodatusta tähän, että ei, ei oikein niin kuin nyt natsaa tämä touhu. Eli nämä järjestelmien pitäisi keskustella keskenään. Sitten Pitäisi saada tämmöinen yksi hoitopolku, ettei aina, jos sä menet uudelle lääkärille, ne aloiteta alusta ja sitten sä kertoilet siellä historiaa ja kysellä, että koska oli ja koska oli. No ihan ihmiset niitä muistaa, en minäkään muista tarkalleen. Se on yksi asia, mikä pitäisi niin saada, saada tuota kuntoon. Mutta näillä mennään. Kiitos.